Haluaisinko rahaa? Joo! Okei, nyt lähtee. Kaupallisessa yhteistyössä Enifinin kanssa. Meillä on 24 tuntia aikaa jakaa 10 tonni pois. Tässä ei ole mitään järkeä. Anteeksi, haluatteko 100 euroa? Mikä tää? Ihan oikeesti, mikä tää on? Ei oo mitään jujuu. Hyvä. Suomalaiset ei halua uskoa. Jäälle sakottaa, saakeli ryövärit. Töriitä enää nykyään, kun se on 80. Riittääkö nyt? Ei vähän yli. Takana ei kukaan ihminen tuijot täällä jäkelmässä rahaa. Me kuljetaan. Tää ei ole löytänyt täydellisen kepin, jos se kantaa sitä mukaan. Pitäisikö muistaa se keppi? Mennä. Voi on pakko saada, Andres. Toi keppi on tuo täydellinen keppi. Sulla on ihan sikahiana keppi. Olisitko sä valmis myymään sen meille? Ei lähde. Teitä ite. Just teit ite. Mitäs me tarjotaan sulle, jos se on 100 euroa? Kiitos! Tämä on täydellinen keppi! Täydellinen keppi. Tuo oli maailman synttiksi, kaveri. Miksi mä jaan 10 tonni? Mä haluan antaa takaisin hyville ihmisille. Niin tavallaan on ollut unelma kuvata semmonen video, missä mä pääsen antaa jollekin. Jotenkin tosi iso, mikä voi muuttaa niitä elämää. Mut sitä ennen. Meillä on vielä yli 9,5 tonnia tuulattavana. Tätä on ihan älytön määrä. Mielestäni jengiä pitäisi palkita vähän enemmän siitä, että ne pitää itse asiassa kunnossa. Kauhean kokoinen jätkä. Me kuvataan tänään videoa, että paljon nousee penkistä. Paljon nousee penkistä. 130 on tällä hetkellä ennätys. Jos nyt nostat 130 tosta, niin saat kilojen verran euroja. Okei. Okay. Come on! Come on! Kuka kantaa ne vedet? Ole hyvä. Meillä on oikeesti chanssi niinku auttaa jotain nyt sillain. Tää ei oo täyttä perseilyä. No pitäisikö maksaa jonkun vuokra? Anteeks. Ootko sairaanhoitaja? Okay. Saanko kysyä paljon sä tienaat? Ei mä paljon. Ja paljon sun vuokra on? Mä asun vielä porukoilla. Asut vielä porukoilla? Niin mä oon tässä niinku muuttamassa. Tiedäks mitä? Mä haluan maksaa sun ensimmäinen vuokra. Jos se käy. Ai oikeesti. Ai oikeesti! Kiitos sun hyvästä työstä. Ole hyvä. Kiitos. Päässyt armeijassa justiinsa. Varmaan ei ole helppo tilanne. Meni vähän sotteeseen. Tarvii rahaa. Me ollaan säälittäviä. Me ollaan saatu siis joku 1200 tuulettua. Meillä on yli 8 tonnia vielä. Mut koska me ei ole päästy tästä rahasta eroon, me otettiin Lotta mukaan tänne. Ainakin mun vahvuusalue. Me huijattiin Lottaa, että me tarvitaan apua, kun me ostetaan seuraajalle Dysonin imuri. Vaikka mä kyllä tiesin, että Lottakin haluaa sellaisen. Joo, hyllyssä 2 kappaletta. Paljon se maksaa? 800. What? Imuri? 800. Joo, mutta tässä on muppikin. Tässä on myös muppi. Siis on uuden iPhone. Niin. Juu, se on tää. Ruma. Äläkä! Ihan f***u hieno. Onks tässä moppi? Hei, koita kui kevyt. Siis toi on 800. Siis mikä tässä on vielä joku 949 euron versio? Onks se toi? Ei kun tää on se, missä on se moppi. Ei se täytyy tää olla. Mitä helvettiä. Meitä haukutaan ihan paskaks kommentteja, semmoista on tonni imuri. Osta sitten jotain muuta paskaa. Mennään katsomaan vähän nyt puhelimiin tänne. Oh. Ja sitten kun Lotan silmät vältti, niin me käytiin ostamassa sen. No, laitetaan tonne. Se on sulle. Eihän on. Eihän on. On sulle. Ei oo. Onpas. No onks se moppi? On se moppi. Oikeesti. Jaha, meillä on täällä seuraava uhri. Ei, mistä on? Jesse on meikäläisen jäsen. Ja me halutaan antaa sun pieni chanssi tähän fyrkkaan tänään. Okay. Kai tää on helppo. Mä ajateltiin nyt laittaa sut tonne juoksumatolle. Sä teet 10 euroa joka kilsalta.
Mä tein just jalkapäivä. Ai sä. Okei, okay, mä nostan tarjousta 20 euroa kilsat. Mä otan haasteen vastaan. Lähetään salilla. Tajuut sä, jos sä vedät 50 kilsaa, niin sä voitat 1000 euroa. Miksi mun piti tehdä jalkapäivä tänään? Nähdään. Ja sillä välin, otetaan se. Mulla on myöhässä jätkät. On shown aika. Olette ehkä huomannut, että mä oon välillä vähän holtiton rahan käytön kanssa ja mulla on nuorempana ollut joskus useampikin kulutusluotto samaan aikaan. Jos sulla on sama tilanne, niin tän videon sponsori Anyfin saattaa olla sulle avuksi. Ja nyt me annetaan pois uusi iPhone 15. Kuka haluaa tää? Se kuka saa ensimmäisen kori, voittaa iPhone. Ai ai. Melkein joka nettikaupassa on nykyään se houkutteleva nappula, että ostan nyt ja maksa myöhemmin. Siitä kun meette ja klikkaatte, niin kyllä te olette sitoutunut luottosopimukseen. Tiedätkö mikä on Anyfin? Anyfinin idea on simppeli. Ne maksaa sun luotot pois ja antaa sulle uuden luoton, jossa on matalempi korko ja kulut. Kato! Ei! Mitä? Hakemuksen tekeminen on ilmaista ja voit tehdä sen kätevästi Anyfin sovelluksesta, joka näkyy tossa. Ja mikä parasta, Anyfin tekee tarjouksen vaan, mikäli he uskoo, että voi madaltaa sun lainan korkoja. Jos saat tarjouksen, niin voit hyväksyä sen sovelluksessa. Sitten on vanhat luotot maksettu pois ja uusi parempi tilalla. Eli maksat siis samasta ostoksesta vähemmän. Kaksi kertaa! Eli jos haluat koittaa, että voitko säästää rahaa, linkki tiedoissa, siitä pääset tekemään hakemuksen. Ja älä unohda, että käyttämällä tätä koodia uudet asiakkaat saa erikoistarjouksen. Hei, mitä? Hei, mistä ammattilainen tää äijä? Ai. Äijä, fokus, keskity. Mieti, Kobe Bryant, RIP. Anna mennä. Siitä. Mitä? Ole hyvä. Kiitos. Eli jos haluat saada sun talouden parempaa järjestykseen, niin Anyfin on täällä auttamassa. Haluatko mun koripallon telineen? Se mut se ei ikinä usko, kun se menee himaan, että mä vaan sain tän torjut. Lähetään Prismaa. Seuraavaksi lapsiperheelle. Tässä on Jasse. Minkä ikäinen sä oot? Tiedätkö, kuinka paljon rahaa? 1000 euroa. Mulla on jo rahaa. Sulla on rahaa? Niin. Onko sulla 1000 euroa rahaa? Ei. Mut tiedätkö mitä? Täh. Kun nyt mennään tuonne kauppaan, niin sä saat ostaa 1000 eurolla tavaraa. Ai haukka. Juju on siinä, että Jassen äiti Netta ei saa ohjeistaa Jassea. Hän saa vaan seurata. Jos sä saisit päättää, mitä Jasse ottaa. Jos hän saisi mitä vaan, niin toki olisi uusi telkkari, mutta ei varmasti valitse. No niin, Jasse. Sit vaan, ihan mitä vaan haluat, niin saat ottaa koriin. Hei, mä tykkään Halloween-jutuista. Halloween on munkin lemppari vuoden aika. Niin, munkin. Voisin ottaa tällaisen naamalin. Haastin tällaisen. Laita sen tänne. Pistä vaan. Tällaisia hämääksejä. Katsin. Mä kuulin, että sun äiti haluaisi katsoa vähän telkkareita. Haluatko katsoa telkkareita? Joo. Joo. Muistat, että sulla on 1000 euroa. Se on aika paljon rahaa. Joo. Joo. Muistat, että otetaan hienoa. Sä lähti karkuun. Mihin sä meet? Kaveri! Jota. Sä löysit täs taas täältä. Niin. Uskomaton kaveri. Me juostiin televisioita ohi. Pistä koriin vaan. Hei, kato, täällä on jotain tosi kiiltävää. Ai, niin onkin. Joo, täällä päin. Stelkkarit, kannaks tuolla oikealla, tuolla päädyssä? Tää on tekkari. Se on tekkari. Tekkareita. Millaisesta televisiosta sä tykkäät? No hienot tuollaiset pinkit jutut. Tää on sähkömagneetti. Aha, toi on aika hieno. Olisiko tämmönen hieno? Oisko? Oisko aika hieno? Ois. Muistat, että sulla on 1000 euroa rahaa? Ah, muistan. Ja juu, voisin ottaa tämän. Haluatko sen telkkari? Joo, koska siinä on YouTube. Siinä on todellakin YouTube. Onko ne paketissa? Tiedätkö, missä on kassat? Joo. Mennäänkö sinne? Joo. Koittakaa, mä pysyn heidän perässä. Se vaikkaa minua.
tää äijä. Miten sinulle, mahtuuko toi telkku meidän autoon? Mahtuu. Vähän epäilen kyllä, ei se kyllä noin tilalla. Mitä veikkaat? Kuinka paljon rahaa menee? 100 euroa. Siinä, ole hyvä. Maksa sillä kassatärille. Toi antoi mulle 100 euroa. Ei muuta. Sullekin tuli jotain pientä. No iloisellakin. Kiitos paljon. Kyllä tuli tarpeeseen. Kiitos, että tulit mukaan. Kiitos. Menikö hyvä osoitteeseen? Menikö? Meni. Ai vitsi, hyvä fiiliskin tosta. Kyllä on tämän köyhän kotiäidin ja etenkin pikkupojan päivä ja koko loppuvuosi pelastettu. Vielä ihan pyörä miljoonat kiitokset teille. Mennä. Hold on. Hei pyöräilijä! Sen takia, kun sä käytät kypärää, mä haluan antaa sulle 50 euroa. Ole hyvä. Hyvä. Tilaatteko te mun kanava? Joo. Tilattu ja hälytys päällä. Äijä, pistä tohon. Onks täälläkin? Täälläkään. Jännitystä. Se on tilattu. Andreas. Siitä. Oi. Totta kai, tilaajille. Onks säkin tilannut? Jesse on kävellyt. 10 kilsa lähesty. Taustajoukot saapu. Mun taustatuki. Mä tein friendil haaste. Joka kilsa, kun se kävelee, saa 5 euroa. On mennyt 3 tuntia siitä, kun Jesse alkoi kävelee. Siellä se menee. Se, joo, se nojaa tuohon ja kävelee. Tiedätkö te mitä? 4 tuntia. Ei. Champion. Ei, tsempparille. 4. Hei, mä halusin kylkeviä rasvapurkia. Kylkeä rasvapurki. Mistä toi rasva, saa rasvapurki? 500 euroa ja 1 euro rasvaan. Ilta alkaa hämärtyä. Katsotaan paljon meillä on rahaa jäljellä. Meillä on 4,5 tonnia. Niin annetaanko kaikki loput yhdelle ihmiselle? Ja mulla on yksi tosi ansaitseva tyyppi mielessä. Vuosi sitten mä ja Andreas matkattiin Turusta Afrikkaan ilman rahaa, ja heti alkumetreillä meillä oli ongelma. Meidän pitää päästä Suomesta Afrikkaan viikossa. Ne nauraa meille. Kukaan ei ensinyt meitä, kunnes vastaan käveli Thomas. Jos me hävitään tätä haaste, niin me joudutaan ottamaan ällätatuoinnit perseeseemme. Thomasille ei ollut mitään syytä auttaa meitä. Hän oli Sollilla töissä siivoojana, joka on varmaankin Suomen huonopalkkaisin duuni. No löytyykö te mobiilipeikki? Hän käytännössä antoi meille koko päivänsä palkan. Niin kiitän. Sulle tapahtui jotain uskomattoman hyvää sun elämän aikana. Mä toivon. Mä tiesin silloin, että mä haluun jeesiä tätä jätkää jotenkin, mutta silloin mä en vaan pystynyt vielä, enkä tiennyt miten. Ja mä uskon, että hänelle saattaa olla jotain hyvää tulossa. Mm-hmm. Ja nyt, kun se on vihdoin mahdollista, niin mä päätin, että me hommataan Thomasille auto. Otetaan yhteyttä vaikka johonkin vanhempiin tai kavereihin. Sä löysit Facebookista sen vanhemman joku yrityksen vai? Tää niinku saattaa olla. No morjesta Jyrki, Daniel Ahola soittelee. Thomas taitaa olla sun poika. Joo, hän on tuossa mun vieressä. Onko näin? Onko sun kaiutin päällä? Mä voi laittaa. Älä pistä. Joo, nyt kuuluu. Kuuluuko? Miten me kustiin? Ainut tilanne äijät. Meni ihan, en mä tiedä. Mä oon Voi perhittää takaa. Mä pitäisin yllättää hänet, niin sen takia ei voi puhua kaiuttimella. Mennään kauppaan sen 4 tonnilla. Mikä on paras auto, mitä me saadaan täällä nyt? Autokauppaa ei ole, kaikki on kiinni. Kello on jo 8 illalla. Onko aika loppumaan? Tässä. Tää. Mä en tiedä, onko meillä chanssi löytää tänään enää autoa, mikä sopisi Thomasille. Meillä on autoliikko. Rossilla on autokauppa. Mikä se hinta oli? 6 tonnia, mutta voidaan tiputtaa. 4500, niin tullaan hakemaan heti. 4,5. Se on siinä. Asettiinko myös auto? Mä toivon niin, että sä tykkää siitä. Ei Thomas ikinä usko, että vastaan joku tekee tommonen auto. Onks se siinä? On hieno. Oi. Thomas on hienomman auto kuin Andreas omistaa. Hei, te voisitte niinku antaa mulle. Fuck Thomas. Tässä on tämmönen start-stop juttu. What? Mitä tästä lähtee käyntiin? Tää on tosi hieno.
Takanakin penkin lämmitin. Mitä? Valitettavasti meillä ei muuta kuin käteestä, toivottavasti se kelpaa. Siitä, 4500. Ole hyvä. Kiitos. Jännittää. Tämä pitää mennä nyt hyvin. Morjesta. Moro. Daniel. Onko Tuomas yhtään tietoinen, että me ollaan täällä? Ei ole tietoinen. Tuo äiti oli nähnyt viikko sitten tämän video. Ja oli alkanut laskea, että sä tienaat tämän verran päivässä. Et miten sanot 3 päivän palkan tuntemattomille? Ei tossa ole mitään järkeä. Ho, ho, ho. Et varmaan arvannut, että se on me. Ei jumala. Morjesta vaan. Tervehdys. Mitä jätkä, tuppa ulos, mitä kengät jalkaa. Hyvää päivää. Päivää, päivää. Siitä on vähän aikaa, kun viimeksi tapasimme. Miten päivä mennyt? Töissä, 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 aina töissä. Töissä? Ootko sä vieläkin siellä? Mä oon vieläkin siivoon laivaa, juu. Sä olit lukiossa ja teet silti Sollilla laivansiivoushommia. Kyllä. Aikamoista. Vaikka oot ehkä niinku huonopalkkaisemmassa duunissa, mitä Suomesta löytyy. Joo, kyllä se on totta. Silti äijä antoi kahdella tämmöiselle idiootille. Paljon sä annoit meille? 40? 42 euroa. 42 euroa? Joo, kyllä. Mä olin otettu sun siis hyvä sydämisyydestä ja sun anteliaisuudesta. Okei. Niin, mä olen tosi kiitollisia. Kiitos. Joo, ei mitään. Kaikki hyvin. Haluatte tulla kiittää tällä no livellä niin sitä? Joo, se on ihan mukavaa. Kyllä. Kyllä, kyllä. Ja mut hei, ei mitään. Hyviä sollipäiviä ja... Kiitos. Kiitoksia. Ja näin. Me ehkä törmäillä. Katellaan joskus. Onks tää sun auto? Onks tää se, mistä puhuit silloin? Joo, joo. Tää on mun upea auto. Äijällä on aika komeet valot tossa päällä. Täytyy olla. Näytäpä vähän sitä autoa vielä. Tää on 99 vuoden Opel G Astra. Opel G Astra? Joo. Siellä, täällä on vähän... Siellä on vähän ruostetta, mutta älä nyt sitä niin tarkkaan katsele. Ah, sori. Paljolla tämmösen voisi myyä edes. Onko tää hyvä kun niin no hyvä ei. Kunto? 500 euroa ehkä parhaimmillaan. Tiedätkö mitä? No. Me tullut tänne oikeesti vaan kiittämään. Meillä on sulla pikku yllätys. Yllätys? Jep. Ja se on tossa nurkan takana. Käydäänkö kurkkaamassa? No käydään toki kurkkaamassa tätä yllätystä. Onko sitä teidän autoa? Se on itse asiassa teikäläisen auto. Oletko nyt tosissas? Kyllä vähän vitsailet nyt kuitenkin. En vitsaile yhtään. Ei voi olla. Paina nappula siitä, kato. Kato mitä tapahtuu. Tää ei nyt ole todellista. Mitä? Ei. Jumalauta. Ei tää oo totta. Ei me lähettäis tämmöstä huijaamaan. Te ostitte mulle auton. Kyllä. Sä autoit meitä. Ja mä en nyt niinku usko tätä keissiä oikein. Saa nipistää, tää on totta. Ei voi se olla ei totta. Auto. Ei helvetti, mitä mä kiitän teitä? Ei, tää oli meiltä kiitos. Niin ei tarvi kiittää enää. Tiedätkö mitä? No. Viedäänkö kierrokselle? Mennään totta Let's kai. Let's go! Ui juu. Nyt on mun, kun en mä sun näihin autoon ehen. No joo. Mennäänkö tämä ikään kertoa äitille, että oli sittenkin hyvä sijoitus? Tiedätkö, mä uskallan joo. Tää on niinku... Morjesta. Tässä on tämmönen pienimuotoinen yllätys, kun saavun tästä töistä himaa. Onko tää ikävää sattuna? Ei oo mitään, mutta tää on nyt vastakohta ikävästä. Sä muistat, kun mä laitoin 42 euroa YouTube-tähdille silloin joskus aikoinaan. Joo, mua harmittaa. Se oli yli päivän palkka sulla. Tiedätkö mitä? Odotas nyt. Älä nyt pauhaa.
Sä et ikinä arvoa. Ei, kun nyt siis he, nyt puhutaan niin kuin aivan todella. He lahjo, antavat minulle henkilöauton. Mitä ihmettä? Tää ei oo mikään nyt niinku vitsi eikä piilokamera, vaan sä olet ihan oikeasti saanut ei. Auton. Daniel täs moikka, mä oon Afrikka-filmitensä YouTube-poika. Hän saa nyt se omakseen. Onks voiko tämä olla aivan totta? Kyllä vai? Voi hyvänen aika. Mun täytyy nyt kuule tiedä sitä sulatella, koska eihän tämmöstä oikeassa elämässä tapahdu. Että tää voisi olla ihan hyvin untakin. Mutta jos se on totta, niin mun täytyy sanoa, että olette te aikamoisia nuoria tiedätte. Ihan sanattomaksi tämä nyt kyllä vetää täällä äidinkin. Tää on tämmönen karman laki. Teet jollekin jotain hyvää, niin tässä on ihan kaikille ihmisille oppimista, tiedätkö, että just se sitten moninkertaistuu ja mun on vielä vaikea niinku uskoa, että tätä tuntuu niinku ihan pilapuhelulta, mutta kuvat sitten, mä uskon, kun kuva tulee. Tää on kyllä ihan niinku, mitä tästä nyt sanois edes. Siis tää on, mä olin, täytyy, että mä vähän salaisesti katselin, mutta tää on paljon hienoa mieltä mulla itsellä. Ei muuta hei, se oli siinä. Se on uskomatonta oikeesti. Tää on niinku, en mä tiedä, miten mä oikeesti kiitän teitä tarpeeksi tästä, tää on ihan niinku, ei tämmöstä tapahdu oikeesti ikinä, niin tähän on ihan uskomaton. Mitä Päivän hyvää työ tehty. Jep. Mites me tästä lähdetään sitten kotiin?